Mun nimi on Mira, mä oon 17-vuotias oululainen, opiskelee osa-alalla liiketoimintaa. Ja Sakustarsiin on menossa yksin tanssiin. Tanssia mä oon harrastanut 1,5 vuodesta asti. Tällä hetkellä päälajena toimii disco ja PA-lajit. Mä harrastan tavoitteellisesti ja kisaan SM-tasolla. Ja Sakustarsiin mä oon lähdössä hakemaan kokemusta, esiintymään ja pitämään hauskaa. Mä oon Anne Heinonen ja mä opiskelen osa-alalla elintarviketuotantoa. Ja mä lähdin tähän Sakustarsiin yksin laulukilpailuun. Musiikki on mulle ehkä paras mahdollinen terapeutti ja mä nautin kaikista eniten, kun mä saan toteuttaa itseäni oman äänen kanssa. Ja mulla on tavoitteena päästä jossakin vaiheessa ehkä sitten kiertämään jopa ihan bändin kanssa. Osa on. Kaikki on mahdollista.